Tervehdys! Tämän toinen osa kirjasta Muumilaakson marraskuu. Osa 2. Päivät menivät menojaan. Satoi yhä, eikä yhtenäkään syksynä ollut satanut niin kovasti. Rannikon laaksot peittyivät veteen, joka norui kukkuloilta ja vuorilta, eikä maa ehtinyt lakastua, se mätäni. Kesä oli äkkiä niin etäällä, ettei sitä ikinä olisi ollutkaan, ja tiet talosta taloon pitenivät, ja kaikki ryömivät syvemmälle koloihinsa. Hemulin veneen kokan pohjukassa pieni homssu nimeltä Tuhto. Nimellä ei ollut veneen tuhdon kanssa mitään tekemistä, se oli pelkkä sattuma. Ei kukaan tiennyt, että hän asusti siellä. Vain kerran vuodessa, joskus kevätpuolella, joku nosti veneen peiton syrjään, tervasi veneen ja tilkitsi pahimmat halkeamat. Sitten joku taas peitteli veneen ja jäi odottamaan. Hemulilla ei ikinä ollut aikaa lähteä merelle, eikä hän sitä paitsi osannut edes purjehtiakaan. Homsu piti tervan tuoksusta ja oli hyvin tarkka siitä, että hänen asunnossaan tuoksui hyvältä. Hän piti köysi kerästä, jonka vankassa sylissä hän sai kiikkua, ja sateen alituisesta ropinnasta hän piti. Homsun suuri nuttu oli lämpöinen ja oikein hyvä olemassa pitkinä syysyöinä. Illalla, kun kaikki olivat menneet koteihinsa ja Lahti oli hiljentynyt, Homsu alkoi kertoa itselleen ikiomaa tarinansa. Siinä puhuttiin onnellisesta perheestä. Homsu kertoi tarinaa nukahtamiseen asti, ja seuraavana iltana hän saattoi joko jatkaa kertomustaan tai aloittaa alusta. Homsu aloitti tavallisesti kuvailemalla onnellista Muumilaaksoa. Hän kuljeskeli verkkaasti rinteellä, missä kasvoi tummaa havumetsää ja vaaleita koivuja. Kohta alkoi tulla lämmin. Homsu yritti kuvailla, miltä tuntuu, kun metsä avautui villiksi puutarhaksi, jonka aurinko valaisi kolkasta kolkkaan. Vihreät lehdet kiikkuivat tuulispäiden kantamina. Vihreää ruohoa pään päällä ja ylty ympäriinsä, ja auringon laikkuja nurmikolla ja kimalaisten ääntä. Ja kaikki tuoksui, ja Homsu kulki hiljalle eteenpäin, kunnes kuuli virran juoksun. Oli tärkeää, ettei piirtokaan tarinassa muuttunut. Kerran hän oli sijoittanut huvimajan virran rantaan, ja se oli virhe. Rannalla ei saanut olla muuta kuin silta ja postilaatikko. Sitten tulivat sireenipensaat ja Mummipapan hakkuupaikka, ja molemmat tuoksuivat kesältä ja turvallisuudelta. Oli ihan hiljaista, ja aamu oli jo aika varhainen. Nyt Homsu erotti jo sinisen lasipallon tolpan nenässä puutarhan perällä. Se oli Mummipapan lasipallo, hienoin koko laaksossa. Se oli taikapallo. Homsu kuvaili korkeaa heinikkoa, joka oli sakeanaan kukkasia. Hän kertoi haravoiduista käytävistä, jotka oli huolekkaasti reunustettu näkinkengillä ja pienillä kultamöykyillä, syventyi hetkeksi auringon laikkuihin, jotka olivat hänen erityisiä suosikkejaan. Hän pani tuulen humahtamaan yli laakson ja matkaamaan metsärinteitä pitkin, ja sitten hän antoi sen taas vaimeta niin, että hiljaisuus oli täydellinen. Omenapuut kukkivat. Homsu ripusti muutamiin puihin omenoita, mutta poimi ne pois. Hän solmi riippumaton paikoilleen ja sirotteli keltaisia sahanpuruja halkovajan edustalle. Nyt hän oli ihan talon likellä. Tuossa oli pieni pionipenkki ja tuossa on kuisti. Kuisti paistatteli auringonvalossa juuri sen näköisenä, jommoiseksi Homsu oli sen rakentanut. Lehtisahauksella koristeltu kaide ja kuusama ja kiikkutuoli ja kaikki. Tuhto ei milloinkaan mennyt taloon. Hän odotteli pihalla.
Hän odotti, että mummimamma tulisi portaille. Harmillista kylläkin. Homsu yleensä nukahti juuri tällä hetkellä ja tällä kohdalla. Yhden ainoan kerran hän oli nähnyt mummimamman kuonon pilkahtavan oviaukossa. Pyöreän ystävällisen kuonon. Koko mummimamma oli pyöreä juuri sillä lailla, kun äitien kuuluisi olla. Sitten Hopsu taas vaelsi laaksoa läpi. Hän oli vaeltanut samaa tietä monta sataa kertaa. Ja kerta kerralla toistamisen jännitys vain kasvoi. Äkkiä maiseman pällitse kulki harmaa sumu ja sitten hyykistyi pois. Ja Hopsun ummistuneet silmät näkivät pelkkää pimeyttä. Hän kuuli pitkän syyssateen rummutuksen veneen peittoa vasten ja yritti palata laaksoon, mutta ei onnistunut. Hän oli käynyt monta kertaa menneen viikon aikana. Joka ilta sumu taas tuli aikaisemmin. Eilen se tuli halkovajan luona. Tänään maisema pimeni jo ennen sireenipensaita. Tuhto ryömi nuttusa uppeluksiin ja tuumi. Huomenna minä en varmaan ehdi edes virralle saakka. Minä en osaa kertoa sillä tavalla, että laakso näkyy pitempää. Kaikki palaa aina alkuun. Hopsu nukkui kotvan aikaa. Kun hän heräsi pimeässä, hän tiesi mitä tehdä. Hän päätti lähteä matkoissa hemuliveneestä, löytää tien laaksoon, kiivetä kuistille ja avata oven ja kertoa kaikille kuka hän oli. Kun Hopsu oli tehnyt päätöksessä, hän nukahti uudestaan ja nukkui koko yön unia näkemättä.